Tervetuloa Seinäjoelle Idea-parkkiin. Täällä ajetaan Finnector Pro-luokan avausosakilpailu ja eilen ajettiinkin jo lajittelut ja tänään on sitten vuorossa itse pääpäivä. Seuraavaksi meillä on vuorossa kuljettajaesittely ja sen jälkeen siirrytään top 16 kaavioon. Oikein lämpimästi tervetuloa mukaan seuraamaan. Tällä MTV katsoma Moottoriurheilu TV Seinäjoen Idea-park erinomaista lauantain alkuiltaa ja tervetuloa suoraan lähetykseen seuraamaan Driftingin SM-sarjan avausosakilpailun kaaviovaihetta ja olemme edenneet tähän top 16 vaiheeseen ja tuossa reilun parin tunnin kuluttua meillä on kenties aikaisintaan selvillä tämän vuoden avausosakilpailun voittaja, että niin kuin näistä kuvista näkyy, niin paljon on porukkaa ollut tänä päivänä täällä seuraamassa tapahtumia. Otetaan nyt Timo ensin tuo ratakartta tähän kuviin. Käydään yksityiskohtaisesti tämä rata läpi. Eli kaiken kaikkiaan 4 ulkoklippiä tällä Seinäjoen radalla. Yhtäkään sisäklippiä ei löydy, joten otan nyt kiinni tästä radan luonnehdinnasta tarkemmin oikeastaan klippi klipiltä niitä asioita, mitä kannattaa katsojen seurata. No joo, eli lähtöhän tapahtuu tuolta, missä lähtö lukee ja sitten siinä on entry-viiva ennen ensimmäistä kurvia ja siinä täytyy olla auto sitten jo sivuluisussa ja lähdetään lähestymään tuota ulkoklippi ykköstä tuonne aivaradan oikeaan laitaan. Sen jälkeen haetaan nopea suunnanvaihto tuonne radan vasempaan laitaan ja lähestytään ulkoklippi kakkonen ja käydään ihan siellä betonivallilla kiinni koko mutkan ajan. Sen jälkeen lähdetään taas kaartamaan vasemmalle ja ajaudutaan radan oikeaan laitaan. Ulkoklippi 3, se on sellainen pieni boksi siinä, joka käydään vaan takarenkaalla nappaamassa pois ja sit lyödään urku auki ja mennään tonne ulkoklippi 4:lle viimeiseen kurviin ja se tullaan aivan ulkolaitaa pitkin betonia hipoin koko pätkä ja maaliviivalle asti edellä ajava auto menee sitten oikeaa laitaa pitkin ja takana ajava sitten seurailee sitä siinä parhaansa mukaan. Tässä nyt saadaan vielä kuviin tää kaaviovaihe, eli siellä on todella herkullisia pareja. Tosiaan puolet pudotetaan kuljettajista pois, eli jatkoon meneviä kuljettajia on sitten 8 kappaletta luvassa tuonne top 8. No niin, ja sitten lähdetään liikenteeseen. Pöytälaakso vastaan Altere. Juha tuleekin sieltä ykkösklipin juuri niin kuin on pyydetty ja lähtee kakkosen hakemaan sieltä erittäin syvältä. Tulee kyllä todella lähelle täydellistä linjaa. Kolmosklipin käy kaavasti hakemassa ja sitten lähtee painamaan nelosta kohti. Tulee siellä aivan vallilla kiinni ja maaliviivoille asti. Ja kyllä siellä Mäkinenkin vaan tulee aika hyvin mukana. Ja sitten Alvari Mäkinen vastaa Juha Pöytälaakso osa 2. Nyt katsotaan, mitä Pöytälaakso pystyy Mäkistä seuraamaan ainakin ensimmäisen klipin omaan silmään erinomaisesti. On ja Mäkinen vetää kyllä kanssa ykkösklippialueen tosi hyvästi. Kakkosen tulee kanssa erittäin syvältä. Ei minkäänlaista moitittavaa. Kolmonen myös toimii tosi hyvin. Ja sitten lähdetään nelonen hakemaan Juhaa aivan kyljessä. Todella lähekkäin. Ei siinä paljon lähempänä pysty enää tulemaan. Kyllä oli Juhalla tosi hieno chase. Hienoa päästä ajamaan kun semmoisen perässä, että kun osaa tietää, että se menee heinä eellä karkuun ja menee oikeaan ajolinjaan, niin se on hienoa. Miten se oliko sun hankala ajaa chaseina, kun varmaan vähän enemmän on tuota vetopitoa? No en mä tiedä loppujen lopuksi onko välttämättä enempää, mutta aika rajusti jarrua vasten välillä. Ja tosiaan tästä parista sitten jatkoon meni ja saadaan seuraavaksi ja se on Juha Pöytälaakso. Markkola oli puolestaan laittelujen 8. ja Ojatalo 9. Eli tästä voitaisiin Timo varmaan ennakoida aika tasaista paria. Kyllä siitä varmasti tullaan. Tullaan tiukka pari näkemään ja molemmat on ajanut tosi hyvää linjaa ja siitäpä se nähdään kun lähtevät liikkeelle. Eli ykkösklippi tulee sieltä kyllä erittäin hyvästi Markkolalla. Kakkosta lähtee hakemaan ja oikein mukavasti löytyy sekin ja siellä Ojatalo saa seurattua ihan sopivan välimatkan päässä. Kolmosklippi löytyy kanssa liidiautolla kuten myös nelonen ja sieltä tullaankin sitten hallitusti maaliin. Ja kyllä tästä kaksikko vauhtina. Silmä tarkkana seuraamme monitorista, että pystymmekö me jotain eroja poimimaan ja heti tulee osumaan tuossa ykkösklipissä. Joo, siellä Toni hakee. Ojatalo hakee vähän turhankin syvältä tuon ykkösklipin ja siellä takaluukku remputtaa ja takapuskuri häviää. No niin.
Siellä Markkola pyörähtää sitten nelosklipille tullessa. Markkola spinnaa. No nyt oli ihan jees. Joo, ehkä päivän puhtaimpia vetoja rupesi tulemaan niin kuin tälle päivään, vaikka se vähän seinään rapsahtikin. Ihan oma vika oli, että käsijarrulla roikotin ja sitten, tai niin puolenvaihdossa oli ja kytkin pommilla, niin sitten auto vain hyökkäsi, eikä vain pysynyt lapasesta kyllä suoraan sanottuna. Mut hyvännäköisen liirin vedit kyllä, täytyy sanoa, että teillä oli komea vääntöä Tonin kanssa. Joo, se vähän harmittaa nyt, kun sitä häjää, mutta katsotaan sitten Lapualla uudestaan. Ja Juha Pöytälaaksoa vastaan siis top 8 vaiheeseen etenee Toni Ojatalo. Kuusinen, joka selvitti tiensä top 32 vaiheessa Oskar Haveria vastaan tähän pisteeseen. Välineemeä vastaan. Mikä sellainen pari nyt on luvassa? No nyt on varmasti kovaa yritystä. Molemmat on vähän sellaisia, että annetaan näyttöjä täällä SM Pro puolella ja sitä myötä ei varmasti anneta tuumaakaan periksi. Ja hyvinhän siellä tullaankin. Väliniemi painaa tosi hyvin ykkös-kakkosklipit syvällä linjalla. Kolmonen löytyy myös tosi kivasti. Ja Kuusinen seuraa siinä muutaman metrin päässä oikein mallikkaasti. Ja oikein hyvä veto puolin ja toisin. Ei viikonlopulta aplodi. Sitten Väliniemi vastaa Kuusinen. Kenties alamme saamaan ratkaisuja. Kyllä, Kuusinen löytää hyvästi sieltä ykkösklipiin. Ja kakkoselle tullaan kanssa syvälle ja saadaan haettua koko boksi alue. Kolmonen löytyy kivasti. Väliniemi oli tuossa mukavasti kyljessä kiinni, sit pikkusen rako kasvaa. Tulee hienosti Eetu Kuusinen. Ensimmäinen Pro 2 -mestaruus viime kaudella ja todella, todella vahva suoritus johtoautona. Tuntui pikkusen liukkaalta tuossa loppuvaiheessa. Mä en tiedä, onko se renkaat vai oliko siinä aiemmin joku ajovirhe. Että mä jäin sitten sen takia vähän jälkeen. Että muuten meni ihan okosti. Eetu, nyt kyllä täytyy sanoa, että miehellä on ihan mahdoton meininki päällä. Joo, kyllä ei voi muuta sanoa, että tuntuu tosi hyvältä ajaa. Ihan sama miten kävi. Ja auto on lämmin. Tästä kaksikosta jatkoon etenee Jere Väliniemi. Joo, Kim Koskihan oli viime vuonna SM-sarjassa kolmonen ja olisiko Riku ollut sitten siinä nelonen tai vitonen, eli puhutaan erittäin, erittäin kovista kuskeista. Ja tästä sitten kaksikko vauhtiin. Ensimmäisenä autona kamerakuvissa Kim Koski ja autona tosiaan sitten seuraa. Koski löytää hyvin heti ykkösklipin ja kakkosellekin tullaan tosi tosi syvällä linjalla ja Altere saa tosi lähellä seurattua, ei mitään isompaa näy siinä sen suhteen. Koski ottaa kyllä tosi syvällä linjalla aivan koronan läpi ja Altere seurailee siinä ihan kylässäkin, oli kyllä hieno pari. Ja siitä matkaan Altere sekä Koski ja nyt on panoksella sitten jatkopaikka. 8 parhaan joukkoon hyvin suurella todennäköisyydellä. Vai tarvitaanko sitten se kolmas ratkaiseva yritys, mutta hienosti piirretään linjaa. Kyllä siellä tuli niin kuin ennakko-odotukset oli, että Aakare tulee isolla kaasulla ja tosi syviä linjoja koko ajan. Nelosklipin loppupuolella itse asiassa ajautuu ihan napsun verran sisälle. Mä oon sanaton, mulla ei ole nyt mitään sanottavaa. Tärisee vaan kädet. Mä itse asiassa huomaan sen. Hei, onko tässä radassa joku erityinen kohta, mikä tuntuu erityisen mahtavalta ajaa, tai onko joku klippiväli vaikea? Entry on kyllä ylivoimaisesti vaikein, että kunhan sen saa oikein, niin kaikki periaatteessa menee sen mukaan. Niin, kädet hieman Kim Koskella tärisee ja ne tärisee. Hienon suorituksen myötä nimittäin hän etenee 8 parhaan joukkoon. Väliniemeä vastaan. Eklum-lajittelun 15.68 pisteellä. Ja Jarkko Jylhä lajittelu toinen Pöytälaaksosta. Ainoastaan piste 94 pinnaa ja sitten aletaan tikkaamaan oikein tosissaan. Kyllä, siellä Jarkko tulee tuttuun tyyliin tosi syvästä ykkösklipiin ja kakkosklipiin. Enklomi ajautui vähän ongelmiin tuossa ykkösklipin jälkeen, tuli tosi lähelle ja napsun verran sumputtiin itseänsä siinä. Mutta loppuun saa tosi hyvin kiinni ja seurailee lähellä. Että sieltä lähdetään tulemaan ykkösklippiä kohti. Enklumilla löytyy oikeinkin mallikkaasti se. Kyllähän seurailee tuollaisen turvallisen muutaman metrin välimatkan päässä, mutta Enklumi ajaa nyt erittäin hyvää liidivetoa. Ei ole toistaiseksi isompaa voitteen sijaan. Tosi syvältä tulee nelosklipillekin sisään ja saa aivan maaliviivalle asti pyytyä. Nyt oli Enklumilla kyllä erittäin kyllä, hyvä. Eikä tää nyt mikään läpihuutojuttu ole. Liirissä vähän pieniä ongelmia sepulla ja mutta onneksi sain hyvän chassin on kuitenkin, että tästä on varmaan hyvä jatkaa. Vähän aparointia oli, mutta ihan ok. Osaatko kertoa, mistä se johtui tai mikä johti siihen aparointiin? No, oletin se olevan ehkä nopeampi entrissä.
mutta olisi pitänyt osata pelata tilanteen mukaan niin sanotusti. Jatkoon saadaan puolustava Suomen mestari Jarkko Ylä. Herman Flendillä on vanha tuttu auto, millä se on vuosia ajanut, ja Heinonen sitten Driftmastersin viime vuoden kakkosena on nyt tällä viikolla tehdyllä autolla liikenteessä. Ja kuitenkin muistetaan Lauri Heinonen, viime vuoden suomalainen autourheilija ja ihan selkeällä äänierolla kaikista muihin. Kyllä, yleisö tykkää tota Laurin toiminnasta ja laji on tullut ylöspäin. Ja kyllähän siellä taas mennään tosi hienoa liidiä. Ajolinja on erittäin hyvä, niin kuin Laurilla on aina. Ja Veeni seurailee siellä perässä. Siinä oli jotakin pientä haparointia tuolla radan puolen välin nurkilla seuratessa, mutta muuten tulee oikein hyvin perässä. Heinonen vastaa Flen. Flen johtaa. Ykkösklippi ainakin Flenilta ihan mallikkaasti. Heinonen seuraa. Oikein hyvin tuli ykkösklippi Flenille ja Heinonen ajaa lähellä koko ajan siinä. Ja kakkosklippi myös löytyy, ei moitteisia. Kolmonen myös mukavasti siitä puolesta välistä boksia. Ja sitten pitkä nelonen. Kyllä, ja sielläkin mennään oikein syvälle ja tullaan maaliviivalle aivan ulkolaitaan betonia hipoen. Mä tunsin tuossa, että kyllä Lauri vetää hyvin höntsävehelläkin. Kyllä se oli lähellä. Joo, kyllä sua ei Herman tällä kertaa helpolla päästetty. Ei todellakaan, mutta on hauska vetää kunnon kuskia vastaan. Et tietää, että pystyy ajaa kovaa perässä ja tietää, missä se viipyy tuolla takanakin. Jos tästä mennään jatkoon, niin siellä olisi kaaviossa seuraavana vastassa Jylhä. Miltä se kuulostaa? On se Jorkin vähän ikävä, kun se joutuu jo top 8 taipumaan. Aika kova peli, heti kättelys. Joo, ei vitsi. Kyllä Jorki on kova, mutta pidetään hauskaa. Tästä se henkisten asetelmien haku alkaa, nimittäin tämän parin jatkoon menevä kuljettaja on Lauri Heinonen. Kyllä, siellä lyötiin heti painetta Jylhän tiimille. Että tämä on hienoa, tämä on semmoista hyvässä hengessä. Kaukonen vasta Aalto, tämä on yksi, mitä sinä olet haipannut, mitä moni on haipannut ja mitä olemme odottaneet. Ja nyt sitten se odottaminen palkitaan. Krise Aalto johtaa ja Ville Kaukonen pyrkii seuraamaan. Krise tulee erittäin hyvällä ajolinjalla kyllä ykkösklipin ja Ville seuraa tosi mallikkaasti. Ja kakkosen ottaa sille, että betoni on vähän hipaasee, eli todella hyvä. Kolmonen löytyy kivasti. Neloselle tullaan betonia hipoja ja mennään nelonen tosi syvälle ja maaliviivalle asti, mutta onpa siinä Kaukonen sitten aivan kyljessä kiinni vielä. Erittäin hyvä veto, ihan päivän parhaimpia vetoja. Ville Kaukonen, mikäli en väärin muista, niin aikoinaan tähän lajiin hyppäsi siten, että kokeili 2013 Timo Pihlavan autoa ja siitä sitten puolestaan alkoi tämä Ville Kaukosen taivaalle driftingin parissa, kun Kaukonen vastaa Aalto. Kaukonen ottaa heti ykkösklipiin isolla kulmalla syvältä. Lähtee painamaan kovasti kakkosklippiä kohti ja Krisse seurailee siinä turvallisen välimatkan päässä. Mutta tässä ajautuu Ville hieman kakkosklipillä alueelta ulos. Kolmonen löytyy hyvin ja nelonen mennäänkin sitten tosi mallikkaasti tuolla syvällä. Ja Krisse seuraa oikein hyvin siinä perässä. Että Krisse, kyllä täytyy sanoa, että ihan enemmänkin kuin muutama ihminen tuolla jännitti tuota teidän ajoa. Kofean näköistään. No joo, kyllä mäkin vähän jännitin, täytyy myöntää. Mut varmaan aika kiva ajaa, kun te olette Ville kanssa hyviä ystäviä. Joo, oli ihan tosi kivaa kyllä. No niin Ville, ei se Krisse sua helpolla päästä. No mun mielestä se on enää paska puhetta, jos joku puhuu, että et sä tuu häviämään naiselle tai ettei naiset tässä lajissa pärjää. Toi on sellainen nainen, että se pärjää meille jokaiselle ukolle, niin on ilo ja kunnia aina ajaa Krissen kanssa kilpaa. Tästä parista jatkoon etenee Ville Kaukonen. Ei ollut tällä kertaa vielä Krissen vuoro, mutta ja siinä kuljettajan keskinäinen kunnioitus näkyy näissä televisiokuvissa erinomaisesti. Se tässä lajissa onkin erittäin mahtavaa, että siellä on kaikki kuskit on keskenään hyviä ystäviä. Ja aina siis lajittelussa paremmin sijoittunut kuljettaja on ensimmäisessä parilähdössä johtoautona. Ja Viikki, tuo ykkösklippi tulee erinomaisesti. Viikki on koko päivän tullut kyllä tosi hyvin ja syvältä näitä. Ja tulee ykkösen syvältä ja kakkonen tulee ihan täydellistä. Betonia hipoista erittäin hyvää ja kovaa kulmaa on vielä siihen. Kolmonen löytyy myös hyvin ja nelosklippikin löytyy sieltä ja tullaan ihan syvällä. Betonia ja sitten pyörän spinni. Mutta kerro vähän kaksikon autoista tässä ennen kuin saadaan. Siellä on Taipalmaalla on E46 Pemari. Servoletin V8:lla 6,9 litrainen stroke-moottori. Niklas Viikon 350 Z Nissan ja siellä on sitten tuollainen Toyota 4 litrainen V8 turbomoottori. Ja tulepa muuten isolla savulla Taipalmaa. Siellä meinaa
viikkivallan joutua savupilven sisään. Ja kakkosklippi tulee tosi hyvin, kuten myös kolmonen. Neloselle lähdetään menemään ja sieltä löytää taipalmaa tosi hyvin ja syvältä sen. Viikseen on kyllä kanssa tosi lähellä. Ja tulee hienosti ja vähän karkaa tuossa lopussa, mutta ajo maistuu ja tää on hauskaa, niin annetaan mennä. Ja Ville Kaukosta vastaan top 8 vaiheeseen Niklas Wiik. Eli nyt meillä on top 8 parit valmiina. Ja menot paranee vaan sitten koko ajan päivän mittaan, kun parempi aina niin sanotusti menee jatkoon. Ja sitä myöten loppujen lopuksi löydetään se päivän kuningas. Juha Pöytälaakso ja sitten Toni Ojatalon vuoro on sitten seuraavalla kierroksella johtaa. Mitkä on asetelmat tässä parissa? Tässä on tiukat asetelmat tässä vaiheessa. Kaksi erittäin nopeita kuskia ja erittäin nopeaa autoa. Tullaan varmasti näkemään tosi kovaa pari. Pöytälaakso taitaa ykkösklipin ja Ojatalo seuraa, mutta ei tuohon Pöytälaaksollakaan jäänyt kyllä ykkösklipin ulkokaiteeseen ihan hirvittävän paljon enää marginaalia. Ja nyt sitten vähän Ojatalo karkaa tuosta linjalta. Joo, siellä Pöytälaakso ottaa tosi syvältä ykkös- ja kakkosklipin. Kolmosessa se jää himpun verran vajaaksi. Ojatalo, joka oli lajitteluissa 9, eli lajitteluen voittaja sekä lajitteluen 9 vastakkain. Ojatalolla oli pienimuotoista ongelmaa tuossa ykkösklipille. Tullessa ei ensin pääse boksiin sisään päädystä, mutta sitten saa lopun haittua. Kakkonen tuleekin jo tosi mallikkaasti, kuten myös kolmonen. Ja siitä ajatutaan neloselle ihan vallisti reunaa pitkin. Ja maaliin ulkolaidassa, niin kuin tuomaristo on pyytänyt. Ja joo, Juhan kanssa on aina, saa painaa tosissaan. Se on vielä siitä kiva mies, että se antoi mulle valinoja tähän hommaan ja mä ajelin nyt sitten niillä. No mutta se on reilu peli. Se on reilu peli. Joo, niin menin tekemään ja itsellä on vähän kehenompaa, mutta no, ei tiedä. Hyvin se meni molemmilla todennäköisesti. Ja neljän parhaan joukkoon etenee Juha Pöytälaakso. Ja nyt sitten haetaan Juha Pöytälaaksolle kilpailija tuohon ensimmäiseen lähtöön top 4 vaiheesta puhuttaessa. Väliniemi löytää heti tosi mallikkaasti ykkösklipin. Koski seuraa lähellä. Kakkosklipille tullaan kanssa riittävän syvälle ja saadaan koko boksi haettua. Kolmonen tulee tosi syvältä ja siitä lähdetään nelosen pallille tulemaan. Menee muuten sitten erittäin syvällä siellä ihan betonia hipoi. Mutta katsopas miten lähellä Koski saa seurattua koko radan. Ja arvostelu tuomareinahan on Jani Vertanen, Mari Härkälä sekä Pyry Virkkula. Vertanen analysoi enemmänkin tyyliä kulmaa ja Härkälä Virkkula sitten puolestaan tuota linjaa. Sieltä Koski tulee hyvästi heti ykkösklipin. Väliniemellä oli pienimuotoisia ongelmia siinä ykkösklipillä seuratessa. Kakkosklippi myös Koskella tosi nätisti ja syvältä. Kolmonen myös löytyy kivasti ja sitten lähdetään tulemaan neloselle. Ja sielläkin tullaan aivan ulkolaitaan niin kuin tuomaristo on pyytänyt. Ja lopetellaan tuohon betonin varteen maaliviivalle veto. Tuo tuntui ihan hyvältä. Mä en tiedä miltä se näytti ulospäin, mutta ainakin se tuntui hyvältä ja toivotaan, että siitä tulee tulosta. Ja Juha Pöytälaakson top 4 vaiheessa kohtaa Jere Väliniemi. Nyt voidaan odottaa sitten sellaista todella lähellä seuraamista. Jos vanhat merkit pitää paikkansa, niin Jylhä vetää huippulinjaa ja late seuraa lähellä. Näin siis Jarkko Jylhä vastaan Lauri Heinonen. Ja kuten arvata saattoi, ykkösklippi tuli sieltä erittäin hyvin Jarkolle, kuten myös kakkonen. Ja Heinonen on aivan kyljessä kiinni koko ajan. Koko radan matka. Nyt tullaan vielä viimeinen klippialue sieltä. Ja onhan se tosi hienon näköistä, kun ammattilaiset kyllä sitä suorittaa. Lauri Heinonen johtaa ja Jarkko Jylhä seuraa. Löydetäänkö kahden ajokerran perusteella kaksikon väliltä joku selkeä ero, jolla sitten tuomitaan jatkoon menevä kuljettaja neljän parhaan joukkoon? Heinonen ottaa sieltä ykkös-kakkosklipit tosi hyvästi, kuten myös kolmosen. Kyllä. Tää on ihan kuin junat menee kiskolla. Hienon näköistä Lauri Heinonen vastaa Jarkko Jylhä. Joo. Huhhuh. Joo, Lauri kanssa on ihan supersiistiä vetää. No, nyt ne on niin kuin parhaimmillaan, nauttii tosi paljon. Kyllä varmasti ja saa oikeasti painot täysiä. Jep, on kyllä. Lauri, ei se Jarkko sua kovin helpolla päästänyt. Joo, ei kyllä kovaa veto oli, mutta hauskaa ajaa Jarkin kanssa aina. Siistiä on nähdä, miten paljon kuljettajat nauttii. Jatko menee Jarkko Jylhä, puolustava Suomen mestari.
Ja näin Viikki ja Kaukonen vauhtiin. Viikko ottaa päivän teeman mukaan erittäin syvältä tuo ykkösklipi ja Kaukonen lähtee siihen lähelle seuraamaan. Kakkonen tullaan kanssa ihan betonia hipoin. Ei paljon syvemmälle kestäisi tulla. Kolmonen myös löytyy erittäin hyvin. Kaukonen seuraa oikein mallikkaasti perässä. Viik painaa nelosklipinkin ihan ulkolaitaan ja tänne betonille asti niin, että takapuskuri melkein hipasee betonia. Pojilla on koko ajan puhelinyhteys tai radioyhteys sitten varikolle ja omalle spotterille. Kyllä, otetaan tuosta spotteritoiminnasta vielä tarkemmin kiinni, kun nyt sitten seurataan Ville Kaukonen, Niklas Viik ja Kaukosen vuoro johtaa. Kaukonen tulee tuttuun aggressiivisen tyyliin ykköskin. Ja sitten Viik spinnaa. Joo. Onko oma ajovirhe vai johtuuko Kaukosen ajolinjassa? Sitäpä en äkkisestä huomannut tuosta. Nopeasti katsottuna en huomannut mitään ihmeellistä Villen ajamissa. Ehkä napsun verran ulkolinjalla oli tuohon kakkosen tullessa. Ajautuiko Viik sitten vaan tuonne niin sanotusti radan likaiselle alueelle ja pito loppui pyörästä. Nyt nähdään tuo kyseinen tilanne uudestaan. Kyllä nyt on hieno ajaa. Mä luotan tuohon autoon ja itteeni tällä hetkellä aika paljon. Ja kyllä mä sytyn, kun tällaisen yleisön edessä saa ajaa. En mä tätä tekisi, jos tätä ajettaisi ihan oikeasti sadalle ihmiselle. Niin kyllä mä sitten polkisin mieluummin fillarilla mettässä. Kyllä, meillä on erittäin mahtavan suuresti yleisöä paikalla. Kelpaa varmasti ajaa. Kelpaa, kyllä. Kiitos kaikille, ketä olette tullut paikan päälle. Tulkaa kesälläkin paikan päälle, koska vaikka siellä livessä näkee aika hyvin, niin ei se ole sitä samaa tunnelmaa kuin täällä paikalla. Eikö se niin ole, että driftingin on parasta paikan päällä? No vesisateella ei välttämättä. Ja Ville Kaukonen kohtaa Jarkko Jylhän top 4 vaiheesta. Eli Juha Pöytälaakso saa vastaansa Jere Väliniemen ja sitten Jarkko Jylhän Ville Kaukonen. Siinä on hieno nelikko. Sitten luikerellaan kohti top 4 vaihetta ja Pöytälaakso Väliniemi. 100 pistettä tämän kaaviovaiheen voittajalle, eli 116 on siis maksimipistemäärä. Mihin tietysti Juha Pöytälaaksolla on lajittelun voiton myötä kaikki mahdollisuudet. Väliniemi vastaa Pöytälaakso ja Pöytälaakso johtaa ensimmäisen lähdön. Kyllä, Pöytälaakso ottaa ykkösen ihan niin kuin se on ottanut. Koko päivän tosi syvältä, kuten myös kakkosen. Kolmonenkin löytyy tuosta klipin puolen väliin katturoista ja nelonen sitten erittäin syvälle ja tullaan ja ihan tuonne betonille kiinni. Ja Väliniemen vuoro siis vetää ja Juha Pöytälaakso seuraa. Pöytälaakso, joka tällä viikolla vasta muutama päivä sitten ilmoittautui tähän kilpailuun mukaan. Väliniemi vastaan Pöytälaakso. Väliniemi löytää ykkösklipi oikein hyvin. Juha seuraa aivan kyljessä koko ykkösklipin alueen. Kakkonen löytyy kanssa Väliniemellä oikein mallikkaasti. Seuraamisessa ei juurikaan moitittavaa. Kolmonen löytyy, nelonen löytyy ja siellä on aivan kyljessä kiinni Pöytälaakso. Aivan rintarinnan tulla. Kyllähän siinä sai työskennellä, että pysyy perässä, mutta on kyllä mahtavaa homma. Tuntuu osuva ihan hyvin tämäkin auto ja pikkusen tuo perämeen arvota luistaa, varsinkin tuossa entrys. Toivotaan nyt vielä, jos jatketaan, tai ilmeisesti bronssia jätään joka tapauksessa. Mutta joka tapauksessa kestää sen loppuun asti se. Ja finaalivaiheeseen etenee Juha Pöytälaakso. Siellä on jatkettu kyllä tasaisen tappavalla tahdilla voitosta voittoon tänä viikonloppuna. Kyllä. Jarkko Jylhä vastaan Ville Kaukonen on alkamassa ja panoksena siis paikka Juha Pöytälaaksoa vastaan loppukilpailuun. Ja tästä kaksikko vauhtiin. Jylhä luonnollisesti paremman lajittelutuloksen myötä johtaa ja Ville Kaukonen seuraa. Kyllähän tulee ykkösalue tosi hyvin sieltä. Kakkonen löytyy kanssa mukavan syvältä. Ville seuraa erittäin hyvästi siinä perässä. Sitten lähestytään nelosklippialuetta. Tullaan tosi syvällä ja aivan kyllä käydään jopa pikku hipallakin siinä eturenkailla. Todella hieno aloitus. Ville Kaukosen vuoro johtaa ja saadaanko kahdelta lähdöltä tälle parivaljakolle voittaja? Vieläkään ei ole tarvittu kolmanteen starttiin edetä. Kaukonen vetää. Ja Jarkko Jylhä puolustava Suomen mestari seuraa, mutta kyllä tulee hienoa ajolinjaa kumpikin kaksikosta. Kolmos klippi taittuu ja sitten pitkä nelonen. Kyllä on hienon näköistä, loistavaa katsottavaa. Kyllä mentiin tää pari molemmin päin tosi hyvän näköisesti. Ei oo mitään, on kyllä pojat tehnyt hienoa autoa ja saatu säätöihin. Heille oli vähän murheita, mutta ehkä ne oli enemmän taskuljettajan pääsisällä.
Me ollaan tästä radasta juteltu tänään jo niin paljon, niin kerropas, kauan sä oot ajanut driftingiä? 2016 aloin ajamaan ja siitä lähti jo ajettu. Ja hyvin kulkee vieläkin. No, ainakin tänään kuin pitkästä aikalla top nelosessa. Tässä olisi tosiaan panoksena sitten paikka Pöytälaaksoa vastaan. Miltä se kuulostaa? Sä kuulostaa syvältä. Jes, kiitos Jarkko. Kiitos. Ja finaalissa vastakkain Juha Pöytälaakso sekä Jarkko Jylhä. Vähän mä tätä ennustelin silloin päivän alussa ennen kuin kaavioajot alkoi, että hyvin suurella todennäköisyydellä nämä kaksi miestä nähdään tänään finaalissa. Finaali on Juha Pöytälaakso vastaan Jarkko Jylhä ja se ei kyllä jätä ketään kylmäksi. Eikä tämä pronssifinaalikaan. Ei varmasti. Nyt tullaan varmasti näkemään ihan täyttä yritystä molemmilta kuljettajilta ja molemmat haluaa aivan varmasti yhtä kovasti sen kolmannen palkintopallin sijaan sieltä. Jere Väliniemi vastaa Ville Kaukonen. Väliniemen johtavana startataan. Kaukonen seuraa. Kyllä, sieltä tullaan heti ykkösklippi tosi kovaa ja samoin Kaukonen saadaan hyvin syvältä haettua ja Ville seuraa siinä suht lähellä ja Väliniemi löytää tosi hyvin syvältä myös kolmosklipin ja nelosalueen saa kanssa haettua sieltä ja saapuu maaliin ja Ville tulee myös yllättävän lähellä siinä seurata. Lähtöviivalla laitetaan sitten toisinpäin tulemaan Kaukonen edelleen ja Väliniemi seuraa. Ja näitä Kaukosen johtoautona ajaessa ajolinjoja olemme ihastelleet läpi tämän viikonlopun. Kyllä se on ollut sellaista vakuuttavan näköistä vetoa. Ja harjoituksessa pari kertaa kävi vähän leveelläkin ja nyt näyttää, että on löytynyt ajolinjat ihan kohdalle. Ykkönen tuli ihan ok ja kakkonen ja kolmonen ja nelonen tulikin sitten erittäin hyvin Villellä edessä. Ja Väliniemi seurailee aika lailla samanlaisen matkan päässä kuin Kaukonen seurasi äskeisessä vedossa, niin onpahan taas tiukka paikka tuomareille, että löytyykö ero. Kyllä. Eli one more time. Viikonloppu ensimmäinen sellainen saadaan pronssifinaaliin. Kyllä, eli one more timeissahan toimitaan sitten sillä tavalla, että siellä käydään varikolla laittamassa taas uutta rengasta alle ja sama pari ajaa uudestaan kaksi vetoa. Mutta sitä ennen olemme valmiina starttaamaan tämän finaalivaiheen. Nyt on odotettavissa varmasti niitä päivän parhaita vetoja. Ja tästä finaalivaihe käyntiin. Pöytälaakso täysin voittamaton tänä viikonloppuna. Jylhä on edennyt progressiivisesti hyvän lajittelusuorituksen jälkeen finaalivaiheeseen. Kaksi tämän viikonloppu parasta kuljettajaa nyt pitää nauttia. Ja sen kyllä huomaa, että he ovat kaksi parasta, kun seuraa tämä vetoa. Siellä on tultu käytännössä virheellisesti tuonne viimeiselle klipille asti. Sitten käydään pieni hippa ottamassa etupuskurilla tuonne edessä ajava eturenkaaseen. Voi sanoa, että se jännityksen fiiliksen aistii tänne selostamoonkin asti. Sitten kyllä vastaa Pöytälaakso ja tulee aivan oppikirjamaista jo linjaa, kun sitten hieman takakateen repsottaa Jylhältä. Joo, siellä käydään ykkös-kakkosklipin välillä suunnanvaihdossa erittäin lähellä ja niin sanotusti takakuntti nousee Jylhällä pystyyn. Kyllähän ne pojat sitten kaikkensa antaa tuonne radalle ja sen mukaisen näköistä on tuo meno. Ja niin mennään loppukilpailussakin. One more time. Jere Väliniemi vastaa Ville Kaukonen. Tietysti toisen tämä Kaukosellekin heille syntymäpäivät, niin mieluinen jälkisyntymäpäivä lahja napata palkintokoroke sijoitus siitäkin. No, hetki vierähtää. Tästä ratkaiseva pronssifinaalitaisto käyntiin. Jere Väliniemi, Ville Kaukonen ja Väliniemi johtaa ensimmäisessä lähdössä. Ja sieltä ykkösklippi löytyy Väliniemellä tosi hyvästi. Kaukonen seuraa lähellä. Kakkosella on Väliniemellä jotakin pientä haparointia siinä klipin puolessa välissä. Kolmonen löytyy oikein kivasti neloselle. Olisi ehkä saanut tulla napsun lähempänä, mutta Kaukonen seuraa tosi lähellä. Niin lähellä kuin käytännössä pystyy. Kaukonen johtaa, Väliniemi seuraa. Ja nyt puhutaan aika merkittävistä asioista. Kumpi tästä kaksikosta on tänä viikonloppuna kolmas? Kaukonen ottaa ykkösklipin tosi hyvästi, kuten myös kakkonen löytyy sieltä oikein kivasti. Väliniemi seuraa lähellä. Ei juurikaan isompia virheitä kummallakaan havaittavissa. Nelosklippi löytyy myös Kaukosella edellä ajassa oikein hyvin ja aivan sinne. Tulee hienosti. Vallireunaan asti tullaan sitten ja maalivivan yli. Ja pronssifinaalin voittaja julkaistaan vähän myöhemmin ja laitetaan finaali käyntiin.
Ja tästä finaaliliikenteeseen. Pöytälaakso tulee erittäin syvällä linjalla sieltä ja Jylhä seuraa tosi lähellä. Kyllä on Pöytälaakson ajaminen ollut tosi varman näköistä ja hyvällä linjalla menevää tänä päivänä. Koko alueen läpi tullaan aivan maksimaalisesti rataa käyttäen ja lopussa käydään jopa vähän takavalolla hipaisemassa tätä betonia. Nimenomaan olemme hiljaa ainoastaan, että olemme niin mykistyneitä. Juha Pöytälaakso vastaa Jarkko Jylhä ja tämän kierroksen jälkeen meillä on selvillä, kumpi tästä kaksikosta kruunataan kauden avausosakilpailun voittajaksi. Onko Pöytälaakso edelleenkin voittamaton ja pistääkö puolustava Suomen mestari kampoihin, mutta hienolla linjalla pitkään nelosklippiin ja näin on tämä viikonloppu paketissa! Onhan se aivan uskomattoman vetoa tuolla noilla pojilla kyllä. Siis ne tulee aivan täysillä, koko rataa käytetään. Ja nyt sitten saadaan ensimmäisiä tuloksia. Bronssi menee tänään Ville Kaukoselle. Loistava suoritus. Sitten saadaan, nyt katsotaan. Ja siitä ottaa yleisön haltuun. Ville Kaukonen palaa kolmen parhaan joukkoon. Ja finaalivoittaja on puolustava Suomen mestari Jarkko Jylhä! Siinä hän saa tiedon! Jarkko Jylhä, Juha Pöytälaakso, finaalipari ja Jylhä vie tämän pelin itselleen. Mutta entä sitten tänä kaudella vedettäisiin niin, että joka kisasta voittaa? Yritetään. Vedän varasta niin paljon kuin lähtee. Hei Jarkko, nyt sulla on säänsit lähettää kotiin ja sponsseille terkkuja. Joo, mun lapset Inna ja Miki kattoo tää. Terkut teille ja äitille ja iskelle kanssa. Hei, kuinka hyvää treeniä tää oli Driftmastersia varten, vaikka sulla nyt oma auto ei oo kanalla? No erittäin hyvää sanoisin. Eihän tää rata nyt on sitten vähän hitaamman puolonen verrattuna niihin, mutta ennen kaikkea toi pari ajo. Kyllä siitä on apua ja sillä mä nyt vähän tänne tulinkin ja älyttömän iso kiitos autonomistajalle Vainionpää Antille ja koko heidän AJ4 Motorsportin tiimille ja kaikki toimi tosi hienosti ja antoi mulle tän, luotti mun käsiin tän auton, niin erittäin iso kiitos sinne. Koko ajan auto paranee ja tietysti sitä mukaan myös kuski paranee, kun pääsee hyvin kuskien kanssa myös treenaamaan, niin mikä siinä? No mikäpä siinä. Hei Jere, samoin sulla on nyt mahdollisuus kiittää sun sponsoreita ja lähettää terveisiä. Kiitos kaikille yhteistyökumppaneille, jotka on tullut mukaan tälle kaudelle. Tietysti kiitos koko tiimille. Ilman tiimiä ei olisi kyllä tätä riftingiä mun osalta. Ja sitten terkkuja muorille liven ääreen. Ei ollenkaan hassumpi aloitus tälle kaudelle. Ei, kyllä mä tähän kauteen lähdin hakemaan näitä top 3 sijoituksia. Viimeisen 2 vuotta on ollut SM-sarjassa aika rypemistä. Ollaan ajettu aika paljon siellä sijoista 5-8. Ja on ollut vaikeeta, mutta nyt auto toimii, kiitos tiimille. Tein hieno auto, vähän menee tunteikkaaksi, mutta tästä on hyvä jatkaa. No todellakin. Hei, mitä sä teet näissä SM-kisojen välissä? Puhuit tuossa, että juontokeikkaa olisi pukkaamassa. Joo, seuraavaksi parin viikon päästä juonnetaan FDS tuolla Jyväskylässä ja sitten Pro 2 SM-sarja Pro 2 Oulussa. Ja juhannuksena vähän testataan uutta alustaa ja otetaan kiissulia ja sitten taas tullaan valmiina kotiradalle Lapualle juhannuksen jälkeen. Onneksi olkoon vielä ansaittu 3. Hei, kiitos paljon. Haluan todella sydämestäni kiittää Netta sua, sun haastatteluita. Ja myöskin antakaa, rakas yleisö, ihan törkeät aplodit. Timo Tolppanen ja Juho Kokko, on pojat vetänyt sitten, mitä mä oon tossa kuunnellut, niin hyvät showt. Kyllä, kiitos. Nämä palautteet lämmittävät suuresti. Kiitoksia Ville näistä ja kiitoksia tässä vaiheessa MTV-katsomon sekä Moottoriurheilu TV:n seuraajat teille kaikille tästä viikonlopusta. Oli oikein mainiota täältä selostamosta tulkita tapahtumia.